Huomenta, huomenta kaikille, ja tässä sitä valmistaudutaan lähtemiseen, kello 8:00 lähdetään. Ei nyt ihan renkaat ulvoten, mutta lähdetään silti. Kello 8:00 lähdetään menemään siihen malliin, että lähtee. Tuli jonkun verran nukuttua, mutta mä heräsin yöllä 2 kertaa, ihan kunnolla heräsin 2 kertaa. Hitto soikoon, kun sit mä näin ihan ihmeellistä untakin, tää aurinkokin häikii silmille täällä saatavasti. Joo, täällä tulee noi chilit tulee, ja sitten toikin tulee tuolla mukavasti, toi taikapapu kasvaa mukavasti, ja toi chilit tulee kans hyvin täällä. Joo, kun hitto, kun rupee ramasee vielä jonkun verran, hitto. Kun heräsin yöllä 2 kertaa, niin että lähtee, sitten mä näin untakin, niin mistä ihme untakin näin. Joo, mennään tonne. Ei tässä tule mitään tässä parvekkeella, kun toi aurinko häikii ja silmille rätkyttää, niin täytyy olla vähän viileämpää semmoista, että ei valoa nyt. Meikäläisellä on nyt näin vielä näin aamusta. Meikäläisellä on niin herkät silmät, että valoa ei tarttisi rätkyttää valoa silmille nyt, kun pääsit vähän vielä ramasee. Niin kun nukuttaisi, kyllä mulla tunti tai mulla pari tuntia meni helposti nukkumistakin tässä naamariin. Nukkumistakin menisi pari tuntia, mutta kun nyt vaan väsyt jostain syystä, vaan se on semmoinen, että vähän väsyttää. Kun tuli nukuttua sillä ihan ihmeellisesti, että 2 kertaa yöllä heräilee ja yrittää käydä vessassa ja yrittää saada unen päästä kiinni. Ja kun kello soi 6:00, mä nousin tip-top ylös ja petasin sängyn nopeasti. Ja kyllä mä yritin hampaita pestä, mutta... Ja sit mä pesin äkkiä ajoin parran, että ei naapurit hirveesti niin häirintyisi siitä, että täällä jo vähän ennen puoli 7 jyrrätään partakoneella, niin että partakone huutaa hoosiannaa. Kun ei vielä ole mikään herätysaika, se on kello 22-7 on se aika, kun silloin saa touhuttaa. Kello 10-7, se on se aika, kun saa touhuttaa. Mut sitten sitä ennen ei saa touhuttaa, koska silloin nukutaan. Silloin oikein nukutaan. Silloin ei saa touhuttaa. Sellaista se on. Näin, mutta pakko se on touhuttaa nytten, kun tästä kohta lähdetään. Pakko se on nyt ottaa tämmönen helpotus, jos ei tästä muu auta, niin otetaan tämmönen helpotus, Mondain Devi, Supernova. Tää on tämmönen, niinku hedelmäpommi on tää, tosi makea hedelmäpommi on tää Supernova. Jos toi nyt vähän auttais tähän heräämiseen. Jos se auttaisi pikkusen heräämään tässä nytten, niin olisi ihan jees. Joo, ja sitten voisi ottaa sen äkkiä sen viilin naamariin. Ja voisi vetästä nopeasti tästä viilin naamariin. Että on jotain syönyt heti näin aamu, kun mä en yleensä aamulla paljon mitään syö, mutta nyt on jotain syötävä, kun ei sitä koskaan, mä en tiedä yhtään, että monenko aikaan on sitten, moneltako on kunnon ruokailu. Että mihinkö aikaan olisi kunnon ruokailu, niin täytyy sitten nyt sitten ottaa viili naamariin, että jaksaa siihen asti, kun on se kunnon sapus, ennen sit kun on kunnon sapuskat, niin pitää ottaa toi viili tosta nyt naamariin, että pärjäilee. Ja kun yhtään osaa sanoa, että mihin tässä lähdetään, kun mulla ei ole hajuukaan, että mihin tässä lähdetään. Että sellaista, kun ei ole tietoa, mulla ei ole mitään, vielä mitään semmoista
tietoa, että mihin tässä ollaan lähtemässä, niin se on tässä vähän semmoinen, ja täytyy katsoa sitten, että... että tota, kameroissa on akkuvirtaa, niin että lähtee. Ja mulla virtapankkikin tuossa rätkyttää latauksessa, kun se olisi pitänyt lataa jo kaikista aikoja sitten. Mulla on yksi virtapankki on ladattu, yksi virtapankki on jo ladattu akku täyteen, mutta toi toinen virtapankki, niin se olisi hyvä nyt saada ladattua. Toinen virtapankki olisi hyvä saada ladattua akku täyteen. Toinen virtapankki olisi nyt hyvä saada ladattu akku täyteen. Otetaan tää kamera pois päältä, pois latauksesta, kun mä en tee sinä nyt yhtään mitään. Otetaan toi Panasonicki pois, tämä Panasonicki pois, tämä nyt, kun tällä mä en tee nyt yhtään mitään tässä muutenkaan mukana, niin tota, mulla on se yksi kamera on jo tuolla laukussa, ja toi kolmijalka messiin ja laturit messiin, niin tota, kännykän laturit täytyy muistaa ehdottomasti, ettei sitten tuu sitä, että juu, että kyllä kännykkä on messissä, mutta kännykän ei ole laturia messissä, niin täytyy kännykän laturi tarkistaa, että ne on tuossa messissä, noi kännykän laturit. Ne ei sitten, ettei ne sitten unohdu. Eikä unohdu sitten noi, että mihin mä GoProon pistän kiinni, niin nekin pitää ottaa mukaan sitten kans. Kans sitten niin tota. Tämä viilin eräpäivä vanhenee sunnuntaina. Eli huomenna. Nyt viili naamariin, että jaksetaan. Että varmasti jaksetaan sitten tää aamu tästä sitten mennä ennen kuin on kunnon ruokailu sitten tiedossa. Että kyllä nyt yhdellä viilillä pärjää. Semmosta. Mutta ei mitään sen kummempaa, niin täällä vedetään kahvit naamariin ja katsellaan kamat kasaan. Ja meikä jos on vähän reilu tunti aikaa tässä olla kamat kasassa ja painattaa ulos. Pitää olla tuossa roskiksilla, pitää olla tip-top kello 8, tai ennen kello 8 tip-top siinä, ja sitten siitä painottaa menemään. Että näin. Viili meni ääntä kohti aika ripeesti. Tossa on tullut maisteltua semmosia kuin mozzarella tikkujakin on tullut maisteltua, ja sitten semmoisen pussin ostanut joskus tässä, ja sitten tota, mä en sitä huomannut, mutta äiti sitä ihmetteli sitä hintaa, ja sitten se huomasi, että mitä hittoa, mozzarella tikut, 11 euroa pussii, mä oon kautaa, ne jää sinne kaupan hyllylle tästä lähtien, no niin hyviä, on ne hyviä ne mozzarella tikut, mutta hinta on kauhea, 11 euroa pussii, mä oon kautaa, on hintaa. Jos yksi iso pussi maksaa 11 euroa, niin juman kautta se hinta on hirveä. Ihan hirveä. Se saisi olla 3-4 euroa sen hinta, tai 2,5 euroa pussin hinta, niin se olisi kohtuullinen. Mutta kun saakotti, kun hinnat on noussut nyt, niin varmasti on kaikkien hinnat noussut. Ja totta kai kaikkien pitää hintoja nostaa, kun tässä, että pärjäilee. Että pärjäilee. Se on tää tilanne nyt tämmönen, että kun totta kai pitää. Tietenkin pitää ihmiset, totta kai pitää pärjätä.
näin, ja täytyy ottaa sitä mukaan tämmösiä desifyörä käsipyyhe pitää olla mukana sitten, että kun jossakin täytyy käsiä vähän, jos ei pääse vessaan peseen käsiä, niin pitää jossain putsata kädet, onneksi on desinfointipyyhkeitä pitää olla sitten. Mut joo, ei tässä nyt mitään sen kummempaa, niin mä rupeen tästä, laitan teille videon menemään ja oi hitto kun tää rullaa tää. Hitto kun toi rullaa. Mulla on tämmönen paita päällä. Sapaton paita on nyt päällä, niin piti nousta sen takia, kun toi... Tää on tää ryökäle, tää itsin tää... Pelituoli on vaan sinne ryökäle pelituoli. Kun se aina rullaa, jos on johtoja, niin se rullaa aina näin johdot lyttyyn tässä. Tällä pelituolilla tullaan tähän kunnolla, tähän tietokonepöydälle, niin se rullaa nää johdot tosta aina... Mutkan ihmettelen, että missä nuo johdot on, niin hitto kun on siellä renkaaralla ja se rengas rullaa ne johdot mutkille. Mutta joo, mä jatkan tästä tätä aamua nopeasti ja pistän teille tämän videon tulemaan, niin ei tässä mitään sen tähdellistä, niin että mä kerkin tämän videon laittaa teille, niin nyt täytyy lopettaa. Että video keritään laittaa, muuten ei tule aamun video, jos mä en kerkeä sitä laittaa. Nyt on pakko lopettaa, että mä kerkin tämän laittaa, muuten se ei tule teille aamun video, niin se on nyt pakko. Nopeasti. Aamuvideo suottaa teille. Tästä ihan justiin lähdetään liikkeelle. Niin, ja sen voin sanoa, että sunnuntain aamuvideo ei tule. Ja tuleeko sunnuntaina edes muutenkaan... Katsotaan nyt, tuleeko sunnuntaina mitään videoa sitten. Vasta katsotaan, tuleeko ne maanantaina vai laitanko mä sitten heti illasta vai mikä on tilanne. Sitten kun olen sunnuntaina kotona, kun en yhtään osaa sanoa, mikä on aika. Mikä on takaisinpäin aika, mutta katsotaan nyt, miten tämä viikonloppu tästä menee, mutta pitäkää rauhallinen hyvä viikonloppu ja katselkaa vaikka vanhoja videoita, niin kyllä videoita taas tulee sitten, kun pystytään laittamaan, mutta mä yritän jonkun pikkuvideon tekemään, niin mä laitan sitten semmoisen vaan lyhyen videon, jos voi. Ei tule mitään pitkiä videoita, kun ei oikein kun ei ole mitään tietokonetta matkassa, mihin mä saan videot ja pystyn tekemään videoa sitten paremmin. Kännykällä mä pystyn semmoisen lyhyen tekemään, nopean lyhyen, mutta en mä voi sillä yli 10 minuuttisia painotaan menee. Ei vaan aika riitä, mutta ei siitä sen enempää, niin katsotaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin, hyvää aamua kaikille. Tästä se lähtee. Mukavaa viikonloppua. Ja tää on mukavaa... mitä mun piti sanoa? Niin, mukavaa kesän toista viikonloppua. Muistakaa, toinen viikonloppu kesäkuussa. Kesäkuun toinen viikonloppu on tulossa. Nyt on 10. päivä. Viimeksi kun meikäläinen seikkaili, niin oli 3. päivä. Nyt seikkaillaan toisen kerran 10. päivä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Kahvia naamariin. Yeah.